Tervetuloa Raksapodin pariin. Tänään puhutaan energiatodistuksesta. Raksapodi. Tervetuloa tosissaan tänne Raksapodin pariin. Täällä on sitten mun juontajakollegani Jarkko Nyyman, siellä pällistelee silmät pyöreänä pöydän toisella puolella. Kyllä, tätä kun näin aamusta heti äänitetään, niin täytyy tehdä kaikkeensa, että saa silmät auki, ja nyt ne on teipeillä. Ja pöydän toisessa päässä, koska on energiasta kyse, niin Korson kävelevä ydinvoimala räjähdysherkkä Mikko Merelä. Kyllä. Eiköhän polkasta jakso käyntiin. Tänään tosiaan puhutaan energiatodistuksesta ja uskoisin, että suurelle osalle suomalaisista energiatodistus on ainakin sanana tuttu, mutta ja vielä suuremmalle osalle se varmaan sitten jääkin pelkästään siihen, että se on vaan sanana tuttu, ettei siitä sitten sen enempää ymmärretäkään. Ja senpä takia meillä on sitten täällä myöskin energia-alan ammattilainen, ellei näin voi sanoa. Me ollaan saatu vieraita Saint-Gobainin isoveriltä suunnittelupalvelusta Henri Peltola. Tervetuloa. Kiitoksia. Mites se on aamu lähtenyt käyntiin? Oliko energinen olo? Sanotaanko näin, että kyllä se tuossa pikkuhiljaa, kun pari kuppia kahvia saa juotua, niin kyllä. Ihan energinen olo on. Mä ajattelin, että mitä sä esittelet, onko se yhtä raskas juna kuin R-juna järven päästä vai miten, tulee sisään, mutta ihan hyvin. Mä en voi noin esitellä, kun mä en varmaan siinä koskaan istunut. Ei ole tommosia, oot vissiin ihan etelän poikia sinäkin sitten. Kyllä. Joo. Mites käydään nyt se perinteinen, että jokaiselta vähän niin kuin kysytään, että miten sä oot, niin kuin, mikä sun suhde on rakennusalalla tai miten sä oot näihin hommiin tai alalle päätynyt? Suhde rakennusala on varmaan hyvinkin sellainen kotona katsellut ensimmäisenä, kun faija tekee kaiken näköistä ja halunnut siihen sitten mukaan lähteä. Ja rakennustekniikan opinnot 2008 aloitin tuolla Metropolia ammattikorkeakoulussa ja rakennusinsiksi itse asiassa 2012, jolloin sitten tulin niin sanotusti työmaan kypäränvaihdoin sitten isoverin suunnittelijapalveluun. Että sä et kauan sitä kypärää ehtinyt pitää päässä sitten? Opiskeluajan oikeastaan, että siinä viimeinen vuosi oli vähän tiiviimpi sitten rakennustyömaalla, että osa-aikaisena sitten siellä pyörin ja koitin viedä loppuun ne, mitä oli omalla vastuualueella. Joo. Mutta oikeastaan hyvä rakentamistapa on ajanut sitten mut niin kuin nykyiseen pestiin silloin 2012, että halusin niin kuin päästä jotenkin viemään semmoista meidän rakennuskulttuuria ajatuksesta sen, mitä kivi heittää, massa peittää sitten semmoiseen, niin kuin, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty ja sitten vielä kun tehdään se niin kuin on suunniteltu ja semmoinen yhteispeli. Ehkä semmoista ammattiylpeyden kasvua on jossain määrin havaittavissa, mikä on mun mielestä tervetulluttakin, että arvostetaan osaajaa ja pelkkä hinta ei välttämättä niin kuin ratkaise. Ehkä nämä energiatodistuspuolen jutut on yksi semmoinen asetus, mistä sitten saadaan sitä laadun kuvaa siihen rakentamiseen. Kyllä. Tämä on tosissaan meillä, niin kun me pyydettiin ennen kauden alkua niin meidän seuraajilta, että mitä on, niin kun, mistä aiheesta haluaisitte, että tässä kaudella 4 keskustellaan ja sitten niin kun energiatodistuksesta tuli myös iso kasa. Tämä on muutenkin niin kun, mullakin tullut aika paljon siitä, että miten niin kun, eri niin kuin se uusi talo versus vanha talo, niin energiatodistukset lasketaan eri tavalla ja sitten niiden, totta kai se on monipolveinen asia, mutta sitten just se kaikki näe, että kuinka niin kuin jollain kuluttaa kuitenkin vähemmän talo ja toiselle enemmän ja mitä sieltä, ehkä lähtökohtaisesti, että mitä niin kuin, kun menee ostaa tai myy tai muuta, niin mitä kaikkea sieltä energiatodistuksessa niin kuin pitäisi tietää. Niin toivottavasti tänään saadaan vähän avattua ja opittua itsekin täällä uutta, että on kokemusta energiatodistuksesta oman talon osalta, mutta eikö tämä ole suurimmassa määrin kuitenkin siis poliittisen ohjauksen tuotos tämä energiatodistus? Tämähän tuli joskus 2013 alussa, että 2012 sitä valmisteltiin ja meilläkin itse asiassa niin kuin, tämmöinen, mitä mä nyt sanoisin,
haluttiin lähteä eturintamassa yhdessä Dovtech Oyn ja Marko Saikkosen kanssa viemään tota asiaa eteenpäin ja tuomaan sitä myös tutuksi, että mitä tämä uusi määräys tarkoittaa, mitä se e-luku pitää sisällään ja myöskin sitä, että olisi meidän asiakkaiden eli suunnittelijoiden helppo niin kuin tutustua tähän uuteen energiatodistukseen, miten se heidän työssään mahdollisesti vaikuttaa ja tota, mitä seikkoja niin kuin kannattaisi ottaa huomioon. Ihan tämmöinen niin kuin työkalu sitä varten tehtiin ja itse asiassa nyt tällä hetkellä niin tämän työkalun kautta noin 80-90% nykyisistä energiatodistuksista tehdään ja siinä on suora linkki sitten tuonne ARAn järjestelmiin, niin se on myös helppo sitä kautta. Miksi tämmöinen on ylipäätään on tullut vaatimukseksi? Energiatodistus. Niin. Kyllä mä lähtisin, niin kuin sanoit, vähän tuossa semmoinen niin kuin poliittinen, nyt paljon on hiilikeskustelu vallallaan ja pyritään niin kuin vähän hiilisyyteen, niin toki sitten energiatodistuksen sisällä, mikä siellä on muuttava tekijä, jos me ajatellaan, niin siellä on energiamuotokerroin, joka nyt sitten niin kuin määrittää hyvin pitkälti sitä, että mihin se lopullinen e-luku asettuu. Eli suoraan e-lukua katsomalla ei niin kuin rakennuksen käytettyjä kilowattitunteja saa sieltä, vaan se on energiamuotokertoimella painotettu. Eli jos meillä on nyt esimerkiksi fossiiliset polttoaineet käytössä, niin energiamuotokerroin on 1 ja sitten sähköllä se on 1,2. Kun taas sitten uusiutuva energia niin 0,5. Mutta että koska rakennukset on varmaan yksi suurimpia hiilidioksidipäästöjen tuottajia kuitenkin, että varmaan se ajatus sieltä on sitten lähtenyt jostain, että ajatus tähän täytyy saada joku roti. Joo, ja tietenkin niin kun ajaa tietyn tyyppiseen niin kun lämmitysmuotoon ja energiankulutukseen. Joo. Tietenkin moni kyseenalaistaa sen, että minkä takia esimerkiksi sillä sähköllä sitten on se 1,2, vanhassa todistuksessa 1,7. Energiamuotokerroin, kun taas sitten autoissa se mielletään erittäin hyvänä vaihtoehtona. Ja näitä itse asiassa keskusteluja, näitä saattaa tulla kaveripiirissä tai sitten ihan noiden ammattilaistenkin kesken, että mistä tämmöinen johtuu. Ja mulla ei ole itselläni siihen niin kuin mitään suoraa vastausta, koska mitä tänäänkin keskustellaan, niin todennäköisyys siihen, että kukaan ei vieläkään ymmärrä, että mistä kaikesta se nyt niin kuin koostuu. Ja että no, kerro yksi hyvä esimerkki, millä saa energiatodistuksen tai energiakulutuksen pieneksi, niin semmoista ei ole, vaan se on kokonaisuus ja sen kokonaisuuden pyörittelyä, että mitkä niin kuin valinnat sopii toistensa kanssa parhaiten. Ja sitten taas käyttö sen osoittaa, että mihin se asettuu. Kyllä. Joo, ja sitten toi on yksi, mitä mulla ainakin heti ekana tuli silloin, kun mä sain sen oman todistuksen käteen, että se on tällä uudemmalla laskentakaavalla tehty. Ja oliko se B-luokka ja sitten vuosittainen kulutus, muistaakseni oliko siinä 11 000 kilowattia. Ja silloin mä mietin sille, että ei käytä, mä rakennan uuden talon ja siinä on noin iso kulutus. Ja sitten useampi mun tuttu sanoi, että sä et tuu ikinä pääse edes tuonne 10 tonniin, vaikka sä yrittäisit. Että et vaikka lasket kuinka paljon vettä ja elät miten elät, niin sitten lopputulos oli se, että ennen kuin oli saunaa ja oli vasta yksi muksu ja sen verran pieni, ettei juuri niinku tullut ylimääräisesti niinku televisiotunteja tai semmoisia, että laitteet olisi päällä, mutta kuitenkin niin meillä oli 6 tonnia vuodessa kulutus. Nyt se on 7-8 luokkaa, kun on saunat ja sauna käytössä ja 2 muksua, niin se silti meidän energiakulutus on merkittävästi muuttunut 5 vuoden aikana tässä, mutta myöskin se, että se todistus on edelleen sama. Ja me ei olla vieläkään siinä, mitä se todistus sanoo, että meidän kulutus olisi. Niin pari 3 sähköautoa, niin ei vieläkään et pääse varmaan siihen, siihen kulutukseen. Joo, tässä on mielenkiintoista sinänsä, että me eletään nyt vuotta 2022. Niin meillä voi olla niin sanottu vihreä energiatodistus rakennuksille, mikä on täysin sitten kulutukseen perustuva. Ja siinä ei ole tämmöistä e-lukulaskentakaavaa. Ja sitten meillä voi olla se vaikka 2013 tehty energiatodistus edelleen voimassa, missä energiamuotokertoimet oli sähkölle vieläkin rankemmat ja kaukolämmöllekin se oli rankempi kuin mitä se nykyisin on. Ja sitten, niin kuin Mikko sanoi, niin meillä voi olla se 2018 jotain jälkeen, eli se viiden vuoden siirtymäjakson jälkeinen
uusien määräyksien mukainen energiatodistus, missä toki niin kuin energiamuotokertoimien lisäksi on muitakin asioita muuttunut, eli Euroopan komissiopäätöksen mukaisesti niin kuin tavoitteeseen niin kuin lähes nolla energiatasoon, niin 2013 C-luokan energiatodistuksen saanut rakennus hyvin todennäköisesti olisi B-luokassa tai vastaavasti D-luokan saanut olisi C-luokassa nykymääräyksillä ja nykyenergiatodistuksella. Eli vielä sitten niin kuin asiakasta tai meitä kaikkia hämäävä tekijä, että mitä me näistä energiatodistuksista luetaan, mikä se energiatodistus on ja kuinka moni tietää, että vielä 10 vuotta sitten niin siellä tulee aivan eri lukemat kuin mitä nyt katsotaan ja aivan eri perusteisesti. Ja tämä on niin kuin tällä hetkellä se niin kuin tilanne ja mun mielestä se ei niin kuin ainakaan helpota sitä asiakasta. Se on vähän sama kuin se menisit autokauppaan tällä hetkellä ja sä oot ennen katsonut polttomoottoriautojen kulutusta ja sä oot oikeastaan osannut mun ajotyylillä, toi edellinenkin meni litran korkeammalla kulutuksella kuin mitä valmistaja myöntää, niin tämähän on hyvä, että tuohon kun lisää sen 7 desilitran, niin se menee tolla. No entäs nyt, kun sulla on vaikka hybridiauto tai sähköauto, mitä ne oikeat kulutuslukemat tulee olemaan? No jotain olettamuksia, miten sä niin kun ajat. Niin nyt kun katsot noita energiatodistuksia, niin Mikon tapauksessa kulutus ei ole, vaikka tottumukset on ehkä vähän nostattanut sitä energiankulutusta, niin vieläkään siinä, vaan puhutaan standarditasosta, olettamuksista, oletetusta käyttöveden kulutuksesta. Eli joku asuu viileämmässä talossa, joku asuu lämpöisemmässä talossa, ja sittenkin vielä niin E-luku ei kerro tosiaan sitä totuutta, vaan sitten pitäisi niin vielä osata niin kuin suhteuttaa siihen omiin mieltymyksiin, ja kuinka paljon se Netflix pyörii, ja onko sulla siinä 2 lämpölamppua ja 1 lisälämmitin, ja siinä sohva ympärillä vielä, että kuinka vilukissa on. Niin. Ja onko sulla se 4-vuotias siellä suihkussa niin kuin 1,5 tuntia lämpimän veden alla? Tämä on siis, kyllä tästä on niin kuin henkilökohtaista perustuntumaa on viime vuosina tullut siitä, kun muksut kasvaa isommaksi, niin vaikka taloyhtiössä asutaan ja sitten minua harmittaa se, että aikoinaan kun siihen on tehty putkiremontti 2002, niin silloin ei ole laitettu huoneistokohtaisia vesimittareita huoneistoihin, milloin voisi oikeasti katsoa, että nyt maksat joka penni, mikä menee tuonne yli, kun se alkaa se aika kulumaan sillä suihkussa. Yhtäkkiä siellä on kaiutinkin sillä suihkussa ja sitten siellä pyöritään ympyrää. Niin, nämä on sellaisia asioita, mihin pitää sitten alkaa niin ehkä iskostaa lapsiin päähän, että ei tämä nyt ihan näin mene. Ja tosiaan sitten, niin kun, jos ajatellaan niin kun laskennallisesti, niin myöskin sit pitäisi osata katsoa sieltä energiatodistuksesta oikeita kohtia, joista näkisi sitten sen todellisen ostoenergian määrän, että pystyttäisiin puhumaan kilowattitunneista. Kyllä. Niin kun sä puhut tavallaan lämpimän käyttöveden kautta suorista kilowattitunneista, etkä sä lisää siihen 1,2, kun on lämmitetty sähköllä lämmin käyttövesi. Eli niin kun tämä, että mitä oikeasti sitten niin se kulutus on. Eli ymmärsinkö mä oikein, että jos niillä niinku Neumannilla tällä hetkellä leikitään nyt esimerkiksi teillä öljyllä, vaikka lämpiessä, niin siinä lasketaan 1+1, mutta sitten kun ne toteaa, että ei perkele, että tämä öljy on, niinku, tää on tosi huono, että tämä niinku on päästöjä tulee paljon, että nyt me halutaan niinku ostaa verkkoyhtiöltä ja me rastetaan tältä ruutua, että me halutaan vain uusiutuvaa energiaa niin kuin ostaa sisään. Joo. Eli vaikka niin kuin, no, uusiutuvaa energiaa tuolta. Vaikka kaukolämpöön liittyisi se taloyhtiö, niin kuin öljystä kaukolämpöä. Niin. Mutta sitten se käytännössä, vaikka se sen jälkeen käyttää vaan tuulienergiaa, vesivoimaa ja aurinkoenergiaa ostaa verkosta, niin sitten se tulee silti 1,2 sille niin kuin arvoksi, eli se periaatteessa arvo huononee, vaikka sen niin kuin päätökset niin kuin paranee luonnon kannalta. Niin. Se laskunmaksaja omatunto puhdistuu. Kyllä, joo. Elikkä sitten ollaan taas henkilökohtaisissa valinnoissa, tai sitten vaihtoehto siis on öljystä kaukolämpöön, niin jolloin sitten taas ollaan niin kun mä haluaisin palata siihen hiileen, kun meidän taloyhtiö on ollut hiili niin, hiilipolttoinen alun perin. Mutta siinä on ollut se laskenta 1, eikö hiilessä taas? Ei, eikä sitä varmaan enää nykyään olekaan missään. Fossiiliset polttoaineet, niin siellä.
Mutta tavallaan se on hiiltä, koska meillä tulee kaukolämpö, joka tulee tuosta vierestä, mikä tulee hiilellä. Mutta sen energiakerron on 0,7. Niin. Tai energiamuotokerron. Tämä on niin kuin sanoin, niin siellä on takana taustalla on varmasti niin kuin hyvä ajatus ajaa niin kuin tiettyyn suuntaan sitä loppupeleissä, niin toki me alan toimijat ja sitten myöskin kuluttajat pystytään niitä vaikuttamaan siihen, että mitä se todellinen on. Näkisinkö mä itse, että sähkölämmitys tai niin kuin sähkön käyttäminen rakennuksen lämmittämisessä on huono asia, niin en. Enemmänkin se, että mitä ratkaisuja meidän sen ympärille on tehty. Tuleeko niin kuin nykypäivän talossa panostaa niin kuin varalämmön lähteeseen takkaa, niin kuin tuossa ennen nauhoituksia puhuttiin, niin mun mielestä kyllä. Että ne on mun näkemyksiä. Jos mä rakentaisin itse talon, niin se saattaisi olla itse asiassa aika houkutteleva vaihtoehto tehdä mahdollisimman energiapihi, hyvin ketterästi lämpenevä, viilenevä, ei paljon niin kuin välttämättä niin kuin varaavaa massaa, kuitenkin varalämmön lähteenä takka. Ja leivin uuni. Miksei? Ja sitten itse niin kuin energiamuoto, sähköinen lattialämmitys vaikka, niin se saattaisi olla kohtuu edukas hankinta. Plus, että se lattialämmitys tuntuu lämpöisemmältä kuin sähköpatterit, mitä on hyvin tyypillisesti ollut, tai kattolämmitys, koska silloin näitä ilmavirran liikkeitä jaloissa tuntuu lämpöisemmältä. Huoneen sisäilman lämpötila voidaan pitää pienempänä. Taas lämpötilaero ulkoilma ja sisäilman välillä pienenee, taas lämpöhäviö sitä kautta, ja sitä kautta taas energiatehokkuus paranee. Tämä on niin kuin monen muuttujan ja monen tottumuksen summa. Mutta tämäkin on hyvä pointti se, että sanotaan, että olisi kaksi viereistä taloa, että toisessa on lattialämmitys, vaikka se olisi sähköinen, ja toisessa on sitten patterilämmitys niin kuin ikkunan alla seinissä. Niin tämä, kellä on lattialämmitys siellä, niin se käytännössä se voi pitää siellä niin kuin vaikka 22 astetta se huoneen lämpötila, mutta silloin se lämmitys on lattiassa. Ja sillä toisella se vaatii äkkiä sen asteen kaksi enemmän sitä huonekohtaista lämpötilaa, kun se lattia tuntuu viileämmältä. Niin sen lämmön tunne on myöskin se iso pointti, että sitten niin kuin esimerkiksi kylpyhuoneissa on monesti se tilanne, että porukalla tuntuu, että siellä jäätyy, oot vielä lämpimässä suihkussa, niin siellä se moninkertaistuu, että sitten sulla jos on siellä kylppärissä joku patteri, niin sitten ne on niinku koko ajan niinku huutamassa, vaikka todellisuudessa riittäisi, että siellä kun tekee sen pesuhuoneen remontti, niin sinne vetää sähkäri samalla, kun tekee muita juttuja, niin vetää muutaman lämpölangan sinne lattiaan, ja siis ihmiset joka kerta yllättyy, kun sanoo, mikä se hinta sille olisi, että ne yllättyy, että miten voi lattialämmityksessä olla näin halvalla. No nyt kun kaikki on auki, niin ei se maksaa satasia, ei tuhansia. Plus siellä kylppärissä se on aika tolleen niin kuin kosteuden kannaltakin äärettömän hyvä. Kyllä. Hyvä olla. Niin. Toi vedon tunne on itse asiassa niin kuin ehkä hypätään tuolta uudispuolelta sinne korjauspuolelle, niin silloin kun tulin taloon ja ehkä vähän no tietenkin nuorena ja halu oppia ja tietää asioita, niin ajatus siitä, että monesti on niitä kohteita, missä itse on asunut, eli vuokrakohteita, niin harvassa niissä on sängyn voinut pistää ikkunan eteen. Kyllä se on pitänyt sinne niin kuin kauimmaiseen nurkkaan tai vastapäätä siitä ikkunasta yrittää pistää se sänky, että siinä on hyvin vetosa tunne. Ja samaa me voitaisiin ajatella, niin kuin on kyseessä uudiskohde tai sitten tuommoinen korjauskohde, niin suoranaisesti hirveän isoa vaikutusta niin kuin energiatodistukseen me ei saada niin kuin, esimerkkinä niin kuin ulkovaipan tai vaikka puurangan ulkopuolisella lämmön eristämisellä, millä me katkaistaan kylmäsiltoja tehokkaasti. Mutta me vaikutetaan sillä meidän tottumuksiin siellä sisäpuolella, jolloin tämä niin kuin sama efekti voidaan tiputtaa asteella parilla lämpötilaa, jolloin meidän edelleen se seinän sisälämpötila pysyy niin kuin samana kuin ennen sitä vaikka sitä vaipan ulkopuolista lämmöneristekerrosta, ja me saadaan sitä kautta sitä energiatehokkuutta, plus että meidän on mukavampi olla. Ja sama liittyy näihin niin kuin lämmitysmuotoihin, että miten me se lämpö sinne sisälle tuotetaan.
Tuossakin sä oot mahdollisesti vielä niin kuin periaatteessa huonetilaa enemmän käyttöön. Nyt sulla, mulla on ihan samanlaisia kokemuksia vanha kerrostalo, missä asuin, niin sinne kun vaihdettiin ikkunat ja tolleen ja ne tiivistettiin ja tuli vähän paremmat eristeet. Sinne tuli 10 senttiä ikivanhan villan sijasta, tuli 10 senttiä niin poluuretaania eristettä. Niin hups keikkaa. Sitten sen meidän sänky pystyikin olla siellä ikkunan ääressä. Et muuten ei niin kuin talvella ei mitään asiaa. Se oli puoleen väliin asti se ikkuna oli jäässä talvella. Että ilmakaan ei vaihdu. No, ja niin. Ne on näitä vanhoja talojen vitsauksia kyllä. Lattian rajassa voi olla 0 astetta, koska siellä on joku palkisto menee seinän sisään. Niin ne. Tai se on parvekelaatta, joku, joku tämmöinen liittymä, että parvekkeen edessä ei pysty oleilemaan. Nämä vahvasti liittyy näihin kylmäsilta-asioihin. Aasinsiltana ehkä tuohon ilmavuotoihin, niin energiatodistuksen, tämmöisen käytössä olevan rakennuksen energiatodistuksen, miksei myöskin pidän erittäin tärkeänä, että uudiskohteessa tehdään ilmavuotomittaus. Ja se ehkä on semmoinen yksittäinen seikka, joka niin kuin antaa myös asiakkaalle, kiinteistövuokraajalle, asunnon vuokraajalle, asunnon hankkijalle, niin kiinteistöostajalle semmoisen kuvan, että kuinka laadukas rakennus on kyseessä. Koska usein mitä paremmin siihen ilmavuotolukuun on panostettu ja se on osoitettu mittaamalla, niin kyllähän se silloin kertoo, että siellä kipsilevyn alla, kyprokin alla, niin teippaukset on kunnossa. Ilmansulkupaperi, höyrysulkumuovi on tiiviisti, rasiat on tiiviisti, kaikki niin kuin venttiilit, mitkä menee siitä kerroksesta läpi, niin on tiiviisti teipattu. Tai pystyykö tuota tekemään siis muuta kuin sitten lämpökameroilla taloyhtiöissä? Siis tuommoista, ehkä uusissa taloyhtiöissä voi jossain määrin tehdä, jotka on tuommoisia tiiviitä, mutta siis kerrostalokämpössä tehdään myös tiiveysmittausta ja rivareissa ja noissa. Kyllä, niin joo. Se tehdään tiiveysmittauksia tänä päivänä. Olen jäänyt pari kertaa jumiin yhtäkkiä silleen, että kun kuuntelee musiikkia, asentaa keittiötä siinä tai tekee jotain fiksausommia, yhtäkkiä sitten on lähtemässä huoneistosta pois silleen, että eikä. Ja sen kun tietää, että siinä on vedetty se, tai semmoinen, yleensä se on punainen jostain kumman syystä se tiiveysmittauksessa käytettävä kangas, jota vedetään siihen niin kuin ulko-oven niin kuin karmeen vaste. Ja se kun on siihen viritetty, niin se kaveri ei lähde ennen kuin se on tehty. Se on vaan sulle henkilökohtainen voi, että sit jos se sanoo, että on kusijätä, niin sanoo, että sä nostat sen verran viemärin lukkua, että kuset sinne sitten, mutta se, kun siihen kuitenkin menee, kun se virittelee ne laitteet, niin 10-20 minuuttia vähintään. Ja niillä on aika tiukat aikataulut, ettei ne jää siihen. Ne mittaa kyllä sen ja sä odotat niin kauan, kunnes se mittaa ja sitten pääset pois. Tuo lämpökamerapointti on ihan hyvä, että jos itselle tekee taloa tai remontoi taloa, ja miksei kokisin hyvänä myöskin asiakkaalle, niin lämpökamera yhdessä sen ilmatiiveysmittauksen ja kenties vielä sitten savun käyttäminen siinä, että mistä se ilmavuoto sitten sieltä rakenteesta löytyy, jos semmoinen on havaittavissa, niin paljastaa aika hyvin. Kesälämpöisellä se lämpökamera ei ehkä niin helposti anna sitä lukua, mutta esimerkiksi tämmöinen kylmä aamu, mikä tänäänkin oli hyvin lähellä nollaa ainakin, tuolla Järvenpään suunnalla oli lämpötila, niin sieltä alkaa jo hyvin näkemään sitten niitä mahdollisia kylmäsiltoja ja vuotokohtia. Ja kun se tehdään sen remontin aikana ennen niin kuin viimeisiä pintoja tai sitten siinä uudiskohteessa ennen niitä kipsilevyjen asentamista, niin silloin pystytään vielä niin kuin asialle tekemään jotain. Mutta tämäkin tiiveysmittaus, mun mielestä se jos se haluaa tehdä vaan kerran, niin se tehdään silloin, kun se on vielä niin kuin on korjattavissa, paikattavissa, eli silloin kun sulla on periaatteessa vikahetki, kunnes laitat muovit piiloon. Eli just sen kipsilevyä tai niitä sisäpuolisia villoja, niin se on, tai tämä on totta kai mun henkilökohtainen mielipide, että silloin se on täydellinen hetki tehdä, koska sitten kun sä huomaat, että hetkona, että tuossa on muuten teippi huonosti, se on esimerkiksi yksi tämmöisiä, että se osuu jotenkin päällekkäin, että se ei ole vaan painettu kunnolla kiinni, että se on jäänyt auki. Tai sitten, että esimerkiksi ikkuna on vedetty vähän liian piukkaa sinne niin kuin ruuvilla kiinni. Mullakin oli siellä oli yhdessä ikkunassa oli niin kuin sentin rako ylhäällä.
niin mä asennan lattian tasosta ikkuna ja kiinnitän sinne kiinni ja sitten vähän liian pitkälle ruuvasin sen, niin yhtäkkiä se ikkunan yläkarmi oli niin kuin antanut sen niin kuin sentin verran periksi, kun kysymyksessä 2 metriä 30 senttiä pitkä ikkuna, niin se aika joo, kevyesti meni. Ja sitten se totesi siinä vaiheessa, kun tehtiin lämpökameralla näillä, että tuossa on muuten sentin rako tuossa, että katsopa tästä lämpökamerasta. Niin, mutta silloin se pääsette myöskin seuraamaan sitä, mutta jos esimerkiksi ostatte talopaketin, niin te voitte vaatia, että se tiiveysmittaus tehdään semmoisena ajankohtana, mikä teille sopii, te voitte asettaa sen niinku, ja sitten myöskin se, että siihen päästään tiettyihin lukuihin, koska välttämättä kaikki talopakettikaupat ei edes julkaise heidän lukuja, eikä sitä ole mahdollista päästä niinku saada tuloksia siitä, tai siinä tulosten mukana myöskin parannusehdotukset on lukee siinä ja tarvittavat muutokset, että se ehkä, no nämä gründerit, ketä niinku rakentaa, ketä, jos me rakennetaan suoraan asiakkaalle tai tämän tyyppisissä tapauksissa, niin se yleensä sitten niinku tehdään ehkä pykälän verran paremmin, tai jos ei paremmin, niin ainakin läpinäkyvämmin. Joo, no ottaisin itse asiassa kiinni kahteen asiaan, läpinäkyvyys, mitä enemmän on dokumentoitu ja mitä paremmin on niin kuin siinä energiatodistuksessa justiin nämä mittaukset. Ja vielä vaikka rakennus olisi suunniteltu vaikka ilmanvuotoluku kakkosella, niin mittaus kannattaa tehdä just sen takia, että pystyy itse tietämään ja pystyy sitten osoittamaan, että rakennus on ilmatiivis. Ja sieltä itse asiassa sitä energiatehokkuutta tulee tosiaan hyvin paljon. Mitä sitten niin kuin tuossa puhuttiin, että mitä kiinteistön ostaja tai rakennuksen ostaja, talon ostaja voi niin kuin tehdä asialle, niin siinäkin tapauksessa hyvin tehty energiatodistus auttaa sitä talon omistajaa. On se sitten niin kuin oma talo tällä hetkellä ilman energiatodistusta tai sitten niin kuin tuleva ostaja, joka niin kuin saa sen energiatodistuksen, niin hyvin tehdyssä energiatodistuksessa se on useimmiten käyty paikan päällä. No sen lisäksi vielä, mitä parempi se on, niin siellä on myös tehty se ilmatiiveysmittaus. Ja mahdollisesti vielä käytetty sitä savua ja lämpökameraa, jolloin energiatodistuksesta löytyvä parannusehdotukset on hyvin listattu siihen, että ilmatiiveyttä parantamalla ja itse asiassa ikkunanvaihto saattaa olla, tai jotkut yksinkertaiset tiivistysasiat, kenties joku niin kuin julkisivu saattaa jo lähtökohtaisesti kohteessa käydessä olla niin kuin heikossa kunnossa, ja sitten siellä saattaa olla just tämmöinen lisäeristys, suositus siitä, että niin kuin rakennuksen energiatehokkuutta itse asiassa ilmatiiveyttä ulkopuolelta pystytään parantamaan myös. Ja silloin se palvelee niin kuin kiinteistön käyttäjää ja tulevaa ostajaa hyvin pitkälti. Sen takia niin kuin mä koen energiatodistuksen hankkimisen yhteydessä tärkeäksi sen, että ei ehkä niin kuin se halpa hinta olisi ajavana, vaan ennemminkin se, että mitä sillä saa sillä rahalla. Vähän niin kuin kaikessa, mitä me kulutetaan ja ostetaan, että tarvitko ilma vaikka tuommoisen jonkun kuumeilmapuhaltimen, niin jostain sen saa todella halvalla, mutta itse asiassa kolmannen käyttökerran jälkeen sillä ei teekään mitään. Niin se voi ottaa tukan kuivaajaksi sitten sen jälkeen. Että tuossa niin kun me eletään Suomessa vähän semmoisessa määräyksien mukaan menevässä maailmassa, varsinkin rakennusalalla. Meillä on joku U-arvon vertailuarvo ja meillä on energiatodistuksessa määrätyt raja-arvot. Ja, no sulla on C-talo. Ei se välttämättä kerro mitään, mutta se oli pakko tehdä tämän asunnon myynnin yhteydessä. Ja sen takia niin kun myöskin ehkä se kulttuuri, se, että ostajakin vaatisi sen energiatodistuksen ja vaikka olisi valmis niin kuin sitten itse maksamaan sen, koska se hyödyttää itseä. Ja taas myyjän kannalta, niin itse asiassa se välittäjä kyllä ihan mielellään se varmaan kirjoittaa sen, että ei lain vaatimaa energiatodistusta, mutta sitten myyjän on hyvä myöskin olla siinä vaiheessa valppaana, että itse asiassa siitä saattaa tulla huomautusmuistutusta tai siitä saattaa joutua ihan sitten niin kuin lakitupaan vastaamaan, jos luvatut energiakulutuslukemat ei vastaakaan sitä todellisuutta, mitä sitten niin kuin ostaja on olettanut. Näetkö, että jos tämä on kuitenkin poliittisen ohjauksen tuotosta ja näetkö sinä siinä hyviä asioita? Mitä hyviä asioita sinä näet siitä, että tämä poliittinen ohjaus tullut ja sitten ikään kuin toimijoiden on joutunut
pakko mukautua siihen. Tokihan se on tuonut ihan uuden bisnesmahdollisuuden myöskin sitten, koska näitä on pakko jonkun alkaa tekemään. Mutta oltaisiko me pärjätty ilman ja oltaisiko näitä välttämättä samoihin asioihin keskitytty sitten, mitä se on sitten tuonut tullessaan? Onko se tuonut ylipäätään sitten sun mielestä tullessaan hyviä asioita? Mun mielestä se on tuonut hyviä asioita, mutta taas niin kuin oikein käytetty. Niin. Eli taas niin kuin, me rakennetaan Suomessa hyvin ja sitten jossain mediassa niin me ei rakennetakaan Suomessa hyvin. Eli monesti ne hyvät asiat jää sinne taustalle vähän hiljaiseksi ja niihin huonoihin puoliin kiinnitetään huomiota. Niin kuin tässäkin tuli mainittua jo, että vähän itsellekin epäselvä, että minkä takia niin kuin tietyt energiamuotokertoimet, miten niitä alennettiin ja nyt niitä vertailu on niin kuin hankalaa. Mun mielestä niin kuin energiatodistuksen pakollisuus, eli se, että se on tullut pakolliseksi uudiskohteisiin ja sitten myöskin niin kuin tommosessa kaupanteon yhteydessä ja vuokraustoiminnan yhteydessä, joitain poikkeuksia lukuun ottamatta, niin kuin uskonnolliset tilat ja alle 54, mutta ja loma-asunnot ynnä muuta, mutta sieltä niin kuin löytyy tietoa, joka niin kuin palvelee hyvin, eli siellä on kuitenkin sen ostoenergian määrä. Sieltä näet niin kuin rakennetietoa, mitä normaalisti niin kuin kauppatiedoissa ei välttämättä niin kuin ole, eli sieltä löytyy niin kuin U-arvot, sieltä löytyy ikkunoiden U-arvot, sieltä löytyy lämmönläpäisy niin kuin kertomien lisäksi sitten vielä, niin kuin, että kuinka hyvin niin kuin auringonvaloa estyy siitä niin kuin ikkunasta ja ylilämpenemistilanteita niin kuin saadaan haltuun, ilmanvuotoluku. Ja taas oikein käytettynä, niin sieltä löytyy ne hyvät parannusehdotukset. Ja käytössä olevasta niin kuin rakennuksesta niin saatavilla olevat energiakulutustiedot. Eli Mikon, ensi vuonnahan sä olit myymässä sen talon eteenpäin, niin sitä viimeiset 5 vuotta. Niin, mutta kyllä me nyt on pikemminkin tullut siihen tilanteeseen, että nyt se tällä hetkellä, kun on niin, kuin niin halpa ylläpitää tuota taloa, ja nyt kun lähtisi rakentamaan, niin no, ongelma se, että kyllä mä lähtisin varmaan muuten, mutta pankit ei tällä hetkellä kyllä mulle anna lainaa, kun muutenkin yrittäjät saa vähän heikosti. Joo. Niin, nyt sitten toisaalta joudutaan olla siinä. Mutta periaatteessa sä pystyisit nyt niin kuin helposti, sulla on helposti saatavilla, olet seurannut sitä energiankulutusta, niin sitten taas siinä pakollisessa energiatodistuksessa niin pystyisi siellä niin kuin sen saatavilla olevan energiakulutustiedon esittämään, jolloin sulla on täysin avoimesti pystyisit osoittamaan, että meillä tällaisella käytöllä, jolloin se lisäarvo olisi sille niin kuin myyjälle ja ostajalle, jolloin niin kuin ostajan ei tarvitse pelkästään turvautua siihen, että mitä tämä hämmentävä luku tässä on ja laskennallisesti se on jotain, vaan pystyy sitten peilaamaan siihen omaan kulutustottumuksiin, keskustelemaan myyjän kanssa ja vaikka ei keskustelisi myyjän kanssa, niin sieltä löytyy sitten niin kuin saatavilla oleva kulutustieto nykyisellään. Että hyvin paljon hyvää ja taas niin kuin hyvin tehtynä ja laatuun panostamalla, niin siitäkin saa niin kuin hyvin paljon irti. Toikin on niin kuin mielenkiintoinen, kun no, tietenkin se, että on olemassa joku tapa, miten sä voit jollain tavalla verrata taloja, koska se, että jos me verrataan Nymanin perheen kanssa niin kuin kulutustottumuksiin, niin meillä on eri. Me käytetään eri asioihin sähköä ja tolleen, että se on hankalampi verrata perheiden välinen, niin kuin, että toisella on enemmän pyykkiä, et cetera. Toinen saunoo joka ikinen päivä, toinen ei saunoo ikinä, niin se saa tosi isot kulutuserot siitä, niin sitten on olemassa niin kuin periaatteessa joku mittari, jolla periaatteessa kaikki kyllä on niin kuin samassa. Ja nimenomaan niin kuin, anteeksi keskeytän, mutta siis nimenomaan se katseen kiinnittäminen siihen ostoenergiaan sieltä energiatodistuksen taustalta, on se sitten missä luokassa vaan ja onko se sitten 2013 tai 2018, niin se ostoenergian määrä ei ole sieltä niin kuin muuttunut. Energiakertoimet ja muuta on muuttunut, mutta käytännössä se, että näin on laskennallisesti osoitettu, että sähkölämmitykseen 8000 kilowattituntia, sitten on uusiutuva energiatakka,
niin sinne 5000 kilowattituntia, josta sitten saadaan 3000 kilowattituntia niin kuin laskennallisesti sitä tehoa. Mm. Siinäkin taas niin kuin käyttäjä, onko sulla koivuklapeja, märkiä puita, havupuu, niin käytätkö sä ylipäätään sitä? Niin. Ja sitten niin kuin myöskin sitten se jännä puoli siinä, että mitä niin kuin lämmitysmuotoa rakennus käyttää, niin kannattaako se ottaa sitten tuossa energiatodistuksessa mukaan. Tämäkin on, niin kun sulla on maalämpö, niin... Ja takka, jota en käytä, se on varalämmön lähde. Ja se heikensi, eikö näin? Joo, me kokeiltiin ennen tätä lähetyksen alkua tosissaan. Teidän sivuilla löytyi mun mielestä loistavat niin kuin laskurit siitä. Tai itse asiassa linkit laskentapalveluihin. Joo. Kuitenkin niin sit päästiin niin kuin katsomaan ja sieltä laitettiin... Niin kuin kokeiltiin vaan, että mitä se tekee, että 116 neliökone asuinneliöt. Siitä totta kai välisin, että sun muut sitten myöhemmin pois, mutta kuitenkin sitten kun vaihdettiin pelkästään kaksi on yleensä alkuperäisesti se ilmavuotoluku, vaihdettiin 0,4, niin tippui 3 kilowattia neliölle kyllä, niin kuin kuukaudessa. Ja vuodessa. Vuodessa. Ja sitten taas se myöskin lukema, sitten kun laittoi sinne takan, niin se taas niin kuin nousi 7. Kyllä. Silleen, niin kuin, et yleensä se, kun eihän niiden A ja, tai niin kuin B ja C tyyliin välillä, eihän siinä ole niin kuin, nyt ihan hirveä paljon. Et nyt periaatteessa tämmöisillä pienillä niin kuin, ihan pikku nyanssi, niin sulla äkkiä niin kuin, kaksi todella pientä asiaa. Niin kuin, jotka mä vois, jos mä ilmoitan sinne takkaa, ei muuten, niin kuin, että älkää siihen laittako takkaa, että se on vaan varalämmön lähde ja ilmoita sinne, että on lukema, koska mä en ole päivittänyt vielä lopputarkastusta tekemättä, niin periaatteessa se muuttuu niin kuin 10 kilowattia. Se niin kuin lukema siellä, niin saattaa jopa olla, että mä hyppään niin kuin A-luokkaa talolla sitten. Joo. Ja sitten se on taas lähempänä sitä todellisuutta, niin. mitä se oikeasti on. Joo, tämä on, niin kuin, tämä on itse asiassa kaikkien testattavissa, eli ketä tuolla luureista tai radiosta Bluetoothin kännykän kautta kuuntelee tai YouTubesta kattelee, niin tosiaan meidän niin kuin brändien Weber, Kypro, Kisover nettisivulta pääsee tänne laskentapalveluihin. Mm. Ja sieltä löytyy näitä mallitaloja, että me valittiin sieltä vain yksi talo XX. Mm. Neljästä valintavaihtoehdosta ja kokeiltiin itse asiassa niin, että se laskenta oli tehty vuoden 2013 tasolla, jolloin se meni määräystasosta läpi. 168 oli raja ja muistaakseni 165 tai jotain oli sitten laskettu se arvo. Ja kun me valittiin sitten, että 2018 määräystaso, niin se ei enää mennytkään läpi. 113 oli raja-arvo ja 114 tai se, että se niin kuin kilowattitunnilla meni niin kuin yli raja-arvosta. Ja sitten me lähdettiin näitä kikkoja kokeilemaan, että jos ilmatiiveyttä parannetaan ja näin, niin suosittelen, jos vähänkin on kiinnostunut ja pikkusen haluaa niin kuin perehtyä asiaan, että mitä asioita siellä voi niin kuin muuttaa, niin sieltä löytyy Netto-Nolla-energiatalo Villa Isover, joka on silloin 2013 asuntomessuille Hyvinkäälle tehty meidän mallitalo, jossa on aurinkokeräimet, aurinkopaneelit, maalämpö, niin pystyy vähän katsomaan, että itse asiassa minkälaista niin kuin vertailua niin kuin tämmöiseen perusmääräystason oletusarvolaskentaan, mitä siellä on tehty ja mitä siellä on saavutettu. Nyt se hankaluus tulee siitä, että meillä ei riitä aika tänään eikä tällä viikolla käydä niitä kaikkia nyansseja läpi. Itsellekin tulee välillä niin kuin hämmästyksiä, että itse asiassa toi muutos, että meillä on ikkunat jonnekin tiettyyn suuntaan, niin muutti näin paljon tätä kokonaisuutta, kun rakennuksen muoto onkin erilainen kuin sen edellisen rakennuksen. Eli se kokonaisuus taas niin kuin uudiskohteessa varsinkin, niin siellä niin kuin lähtee ihan jo siitä, että mille alueelle me tehdään, onko se mäellä, puiden varjossa, missä se niin kuin, että se niin kuin lähtee jo niin kuin tavallaan siitä, että mihin se rakennus rakennetaan, päätyen sitten siihen, että ketä sitä käyttää. Mm. Ja se siinä laskennassa taas se käyttäjä ei pääse vaikuttamaan, että se tulee sieltä standarditasosta, mutta se, mitä todellisuudessa sitten sitä tulee. Ja tämä on niin kuin
pyritty tekemään niin, että sieltä laskentapalveluista löytyisi niin alan ammattilaisille kuin ihan tavan kuluttajalle, joka saattaa olla kiinnostunut korjausrakentamisesta tai muuten tota oman kohteen rakentamisesta, niin löytyy laskuri näihin raja-arvoihin. Ihan niin yksinkertaisesti neljällä valinnalla saat suoraan oman rakennuksessa E-luku raja-arvon. Myöskin sitten ohjeistus siihen, että mitä niin kuin, tarvitsetko sitä ylipäätään sitä energiatodistusta, niin oliko se viidellä vai kuudella valinnalla, niin pääset sitten niin kuin näkemään sen. Eli pyritty tekemään niin kuin mahdollisimman avoimeksi. Ja minkä takia niin kuin pitää se vaan suljettuna jollekin pienelle porukalle, koska niin kuin mitä enemmän meillä on tietoutta saatavilla, niin toivottavasti mä ainakin näkisin näin, että sitä enemmän me tehtäisiin niin kuin parempia päätöksiä ja myöskin niin kuin vaikuttaisi jotakin kautta meidän rakentamisen laatuun. Ja kyllä se pitäisi kaiketi kulkea käsi kädessä myöskin taloyhtiössä, varsinkin energiatodistus ja kuntotutkimus. Että jos saat tosi paskat lukemat kaikista sun taloyhtiössä esimerkiksi, niin olisiko ne voi antaa ilman rakenteiden avaamista ja muuta, voi antaa tiettyjä toimenpideehdotuksia, mutta kuntotutkimus voisi sitten avata sitä, että mikä se rakenteiden todellisuus on ehkä. Joo, mutta pelkän kuntotutkimuksen perusteella taas energiatodistuksen laatiminen sitten konttorilla, niin se ei välttämättä ole se paras vaihtoehto. Että sitten niin kuin korostaisin just niitä, että molemmat. Niin, nimenomaan. Joo. Toissakin just sitä, kun totta kai jokainen pääsee sitten, jos niitä kiinnostaa, niin kokeilemaan sitä näitä eri niin kuin nyansseja sieltä tiputella, että hei, maalämpö, ilmalämpöpumppu ja tälleen. Mutta se kuitenkin, kun yksittäisesti niin kuin noi, lukemat, niin yhdellä niin kuin päätöksellä ei siellä niin kuin tehdä semmoista uskomatonta eroa, että se totta kai, että laittaa sinne takan, se vaikuttaa just se hiukan johonkin suuntaan, mutta se, että siellä on monia kuitenkin kohtia, että toi, esimerkiksi toi, mitä tänä päivänä on paljon myöskin keskusteluissa, niin toi painovoimainen ilmanvaihto, painovoimaisessa ilmanvaihdossa se on painovoimainen, siitä ei voida ottaa niin kuin käytännössä, en ainakaan tiedä, onko olemassa lämmön talteenottojärjestelmä niin kuin siihen. Erinäköisiä mahdollisuuksia joo, mutta ei samassa tasossa pystytä hyödyntämään. Joo. Niin kuitenkin silleen, että kuitenkin tämän päivän lämmön talteenottokoneet, niin niissä on niin kuin, munkin koneella joku, oliko se 70 jotain se prosenttiluku. Hyötysuhde, joo. Niin, että se, mun mielestä siinä on niin kuin, ehkä niinku kivointa katsella sitä, pitää varmaan joskus pyytää joku kerran kertoa, miten ne oikeasti toimii, mutta kun siis niinku käytännössä mä katselen välillä sitä mittaria talvella, niin se on makea nähdä, että kuinka mulle tulee niinku miinus 20 pakkasilmaa sisään sitä luokkaa. Sitten mulla tulee se sinne huoneen ilmanvaihtoon, se on niinku lähelle kuitenkin huoneen lämpötilaa, että se nousee niinku melkein 40 astetta siinä niinku välissä. Ja sitten sille taas se mun jäteilma, jota menee sit sinne ulos, niin se on taas pakkasen puolella. Kun ne on niinku koko ajan reaaliaikaiset ne lukemat siinä, niin kyllä siinä miettii, että on siinä tekniikka niinku viritetty huippuunsa, että se lämmittää ja samalla taas jäähdyttää se toisen ilma, joka menee sitten pihalle. Että se on niinku, sä pystyt ihan konkreettisesti, mutta jos sä oot painovoimainen, sieltä tulee miinus 20 talvella, jos on 20 astetta pakkasta, niin sisään. Niin, tai jos ajatellaan, että on vaan poistoilmavaihto, imetään niin kuin jäteilma pois katolle, niin siinähän on sama tilanne tämmöisessä käytössä olevassa rakennuksessa. Ja jos mä mietin niin kuin taas hyvänä esimerkkinä tuohon, niin kyseinen laite, vaikka sulla olisi 55 tai 60 aikanaan asennettu tämmöinen lämmön talteenotin laskennallisen käyttöjien tai vikatilanteen sattuessa, niin sä pystyt päivittämään sen hyvin helposti. Mutta rakennuksen kääntäminen toiseen ilman suuntaan, niin se ei enää sitten, niin kuin, no onnistuu sekin varmasti tietyissä tapauksissa jotenkin. Huonejärjestelyn muuttaminen. No se onnistuu, joo. Ne, vähän ikkunoita toiseen suuntaan. Nämä asiat on niin kuin semmoisia helppoja niin kuin siinä suunnitteluvaiheessa ottaa huomioon, kun tehdään uudispuolen asioita. Mutta korjauspuolella, niin mitä me pystytään korjaamaan, niin
kaikki kiinteät ratkaisut ja tuommoinen niin kuin passiivinen energiatehokkuus, niin se on hyvin pitkälti niin kuin suunniteltu sen rakennuksen joku eriste. Mulle tulee hyvin usein kysymys, että kauanko tuo teidän eriste kestää tuolla. No se on sen rakennuksen käyttöjä. Ei meillä on niin kuin, meillä on jo 100 vuotta tullut niin kuin lasipillasta kokemuksia niin kuin helposti ja sitten 80 vuotta ollaan tehty Suomessa, niin oikein käytettynä se kestää siellä. Eli siis niin kuin, mitä me taas vaaditaan, niin on se ilmatiiveys, mutta niin kuin ajatuksen tasolla muurattu rakenne, vaikka niin kuin sisäkuori olisi puuta, mutta ulkona on niin kuin muurattu, niin harva sitä muurausta lähtee siitä niin kuin purkamaan ja tekemään niin kuin tämmöisiä niin kuin passiivisen energiatehokkuuden niin kuin parannuksia puuverhoilussa vähän enemmän. Mutta tuommoinen teknisen järjestelmän muuttaminen, jonkun lattialämmityksen lisääminen remontin yhteydessä, nämä on niin kuin kuitenkin helpompia ratkaisuja tehdä. Ja niin kuin paljon öljylämmityksestä maalämpöön siirtyminen, niin se on kohtuu helppo tehdä, mutta sitten niin kuin ikkunoiden suhteen, niin siinäkin hyvin pitkä sitten se laskennallinen käyttöikä sille ikkunalle, niin loppujen lopuksi meillä on tulossa hiililaskenta tulevaisuudessa osaksi sitä niin kuin rakennuksen dokumentaatiota ja määräykset vaatii sen. Tähän hiililaskentaan osittain liittyy myöskin sitten tämä E-luku, että kuinka paljon se rakennus sitten kuluttaa sen käytön aikana laskennallisesti ja mikä sen hiilipäästö sitten sieltä niin kuin tämän E-luvun kautta on, ja siihen tämä myöskin nämä niin kuin määräykset on ohjannut tätä, ja siihen liittyy se poliittinen niin kuin suuntaus siihen. Mutta mitä passiivisesti niin kuin energiatehokkaampi, mitä enemmän on ajateltu niin kuin ylilämpenemistä, viilentämistarvetta, kuinka herkästi me pystytään sitä olosuhdetta muuttamaan, kuinka tasaisena se olosuhde pysyy siellä sisällä. Oli meillä ulkona kuinka kuuma vaan tai kuinka kylmä vaan, niin meillä ei tule semmoista tilannetta, me halutaan ottaa vaatteita pois, kun täällä on liian kuuma, ja miksei toi nyt viilene toi, että hitsi kun tässä menee 2 päivää, että se iso massa siitä viilenee, ja sitten yhtäkkiä keli muuttuukin. Ja näitä, niin sillä passiivisella niin kuin energiatehokkuudella me päästään niin kuin monesti koko sen rakennuksen käyttöjien kannalta niin kuin kestäviin ratkaisuihin. Ja sitten näillä teknisillä kokeiluilla tai mahdollisilla niin kuin suunnitteluvaiheessa tai miksei korjausvaiheessa, niin me pystytään helposti parantamaan sen käytön aikana sitä energiatehokkuutta. Mutta tuosta me ollaan joskus puhuttiin sitä, että ollaan puhuttu aikaisemminkin se, että miten periaatteessa talo suunnitellaan, että sekin, että ihan jo niin kuin siitäkin lähtien, että periaatteessa no itselläkin oli, että aamuaurinko makuuhuoneisiin päivä ja sitten ilta-aurinko tulee olohuone keittiö ja saunasta pääsee katsoa ilta-aurinkoa siihen. Niitä oli tämmöisiä tietyllä tavalla niin kuin päähäpinttömiä, mutta siinäkin myöskin ei meillä valoja juuri tarvita kuin talvella. Siis se, että niin kuin kans sen, kuinka paljon niitä tarvitsee niitä valoja käyttää, eihän nykyään LED-valot niin kuin vie juuri mitään, mutta silti vuositasolla se on jotain. Et niin kun, ja sitten yksi, mitä just puhuit näistä ikkunoista ja sun muista, niin onhan se niin kun ikkunoiden ja ovien niin kun säädöt sun muut, niin aika monessa kämpässä, jos me mennään tuosta edes niin kun katsomaan jotain vaikka 3 tai 5 vuotta vanhaa kämppää, niin kyllä mä sanoin, että siellä ulko-ovista roikkuu vähintään yksi. Eli yksi ei ole vähintään niin kuin säädöissä. Se, niin kuin, se on lapsiperheissä yleensä tämä ongelma, kyllä, että kun mennään roikkuun niihin kahvoihin. Tai sitten niin kuin, kun ulko-ovet ei ole lähtökohtaisesti suunniteltu siihen, että mä käytän tätä tuuletukseen, että mä pidän koko kesän tätä ovea auki. Se ei ole suunniteltu siihen, se ei kestä sitä. Tai se niin kuin rupeaa niin kuin joustamaan erilaiset lasit sieltä ja liimaukset vähän niin kuin, että se ei enää menekään täydellisesti lukkoon tai tuu tiiviiksi, niin kyllä niitäkin kannattaa joskus katsoa. Niin kuin ihan perus tämmöisiä niin kuin huoltotoimenpiteitä. Me käytetään kuitenkin justiin, äsken oli jo autovertaus, mutta auto on huollossa. Minkä takia me käytetään autoa huollossa, koska moni ostaja ja moni niin kuin autoliike vaatii sen, että onko autossa huoltokirja. Tulisiko meidän ottaa tämmöinen, niin kuin, no mä suosittelisin vapaaehtoista huoltokirjaa, semmoisia hyviä oppaita on. Mitä tulee suorittaa keväisin,
kerran vuodessa, 5 vuoden välein, 10 vuoden välein. Ja edes kerran, vaikka ikkunatiivisteet katsoo, että onko ne älyssä ja onko niitä. Niin. Onko ne vielä elastisia vai semmoisia korppuja? Niin. Mä lähtisin niin toi vielä palatakseni näihin niin energiatodistuksiin, niin ykköskohtana katsomaan sitä, että niin mitäs korjausehdotuksia, parannusehdotuksia. Ammattilaisen tekemä energiatodistus, yksi parhaista käytetyissä rakennuksissa, niin juurikin nämä korjaus- ja parannusehdotukset, mitä siellä voidaan tehdä, niin niistä sen niin lähtisi katsomaan. Että entä sitten, jos sä menet ostaa taloa, niin kun sä katsot sitä, että niin kuin tämä, mikä tulee just monesti, että voiko ostaa C-talon, että niin kuin pystyisikö sä ostamaan niin kuin talo, jossa niin kuin periaatteessa olisi niin kuin, on niin kuin, energiatodistus arvollisesti on huono. Et mitä sä siihen sanoisit, jos sulta tullaan tämmöistä kysymään tai olisit itse ostamassa? Toistan ehkä itseäni. Niin. Katso kirjaimen taakse, mitä sieltä kirjaimen takaa löytyy. Kysy ammattilaisen apua, jos et itse osaa. Niin, ja vaikka sieltä kiinteistövälittäjältä, että jos se lyö sen pakollisen todistuksen sulle käteen ja se keskimäärin käyttää se muutama sekunnin se ostaja, varsinkin jos puhutaan vaikka pääkaupunkiseudun tilanteesta, missä asunnot menee näin ja se on tavallaan pakkorakous, niin kyllä se kannattaisi kuitenkin se ajatus, että on energiatodistus ja sitten miettiä, että no siinä lukee tuo G. Niin, sitten kannattaisi kysyä, että mitä tämä tarkoittaa ja mistä tämä on tullut. Mulla itse asiassa kävi, tämä on niinku ihan tämmöinen live-esimerkki keväältä, niin meillä oli tarkoitus kartoittaa vähän, että minkälaista niinku tulevaisuuden asuntoa saattaisi löytyä ja että olisiko tässä niinku järkeä rakentaa itse vai olisiko tässä nyt niinku tässä suhdanteessa, niin löytyisikö meidän halutu tai meille sopivilta alueilta niin kuin taloa ja löytyi tämmöinen ihan kiva 2 auton autotallilla oleva rakennus, missä oli sähkölämmitys ja kyseisessä kiinteistössä oli tehty sitten energiatodistus reilu vuosi sitten kuntotutkimuksen yhteydessä ja mulla kävi niin onnellinen tilanne tietenkin, kun se oli tehty sitten täällä meidän laskentapalvelut.fi ja sitten se oli tuttu nimi siellä energiatodistuksessa, niin mun oli helppo sitten soittaa, että miten mistä nämä tuli itse asiassa, nämä niin kuin seinien U-arvot, että kun kohteessa näin, eli tietyllä tavalla mulla oli niin kuin se tietämys, niin välittäjä sanoi, että itse asiassa sun varmaan kannattaa nyt kysyä suoraan sitten tuolta energiatodistuksen laatijalta, niin sain niin kuin hyvän infon ja ainut puute oli, että siellä ei ollut niin kuin riittävän tarkasti saatavilla, että paljonko sen lämmityksen energiankulutus oikeasti on niin kuin ollut siellä, että sitten taas myyjien kanssa, eli taas se keskusteluyhteys välittäjän ja ostajan ja myyjän kanssa, niin sitten saatiin sieltä niin kuin sitä tietoa suoraan niin kuin tavallaan sähköyhtiöltä, että no paljon se nyt on ollut ja miten se kuukausittain eroaa, että sieltä pystyy sitten sen käyttösähkön vähän niin kuin eriyttämään siihen, että kuinka paljon lämmitystarve niin kuin kasvaa, eli taaskin sinne ostoenergian puolelle kääntyy. Tuliko kauppoja? Ikävä kyllä ei tullut näillä sähkön hinnoilla ja se kulutus oli sitten yllättävän suuri, että siinä olisi täytynyt sitten ottaa kyllä ihan remottihousut jalkaan. Kyllä, kyllä. Niin, mutta sekin, että se välttämättä se lisätieto siihen niin kuin vasta vaikutti. Miten nyt esimerkiksi aurinkopaneelit sun muun, niin nehän kaikki huutaa niiden nimeä, niin miten ne vaikuttaa tuohon niin kuin noihin todistuksiin? No mä lähtisin tässä taas liikkeelle nimenomaan siitä, että kun niitä hankitaan, niin sillä pyritään kattamaan sitä ostoenergian tarvetta. Eli toki jollain mökillä, niin nehän tuottaa siellä käytännössä sen ajan, kun sä et siellä ole, mutta tuommoisessa niin kun asuinrakennuksessa, että kuinka paljon sä pystyt kattamaan siitä ostoenergian tarpeesta sitten näillä aurinkopaneeleilla. Ja senkin sitten löytää sieltä laskennasta sieltä E-luvun takaa, että niillä pystyy niin kuin
Esimerkkinä nyt tämä Hyvinkään nettonolla-energiatalo silloin vuodelta 2013 Villa Isovernin. Siellä niin kuin aurinkokeräin, aurinkopaneeli ja lämmitysjärjestelmä yhdessä niin muodosti sen, että nettonolla-energia toteutuu. Eli sen, mitä se rakennus kuluttaa, niin vuoden aikana niin aurinkokeräin kuin aurinkopaneeli tuottaa taas sitten energiaa. Ja se ylijäämä energia, koska sitä käyttöä ei pysty niin kuin tasaisesti ympäri vuoden suhteessa siihen, että mitä se rakennus tuottaa, niin sitten se myydään verkkoon ja sitten sieltä verkosta ostetaan. Ja sitä kautta se on niin kuin tämä nettonolla-energia. Eli jos mä ajattelisin tämmöistä normikuluttajaa, niin yksi hyvä remonttikohde tällä hetkellä niin energia-avustuksen kautta, joka itse asiassa pitää ottaa vähän tarkemminkin tässä näin, niin voisi olla tuommoinen paneelien hankinta. Eli energia-avustuksella on mahdollisuus saada 4000–6000, maksimimäärä on se 6000 euroa sieltä niin kuin avustusta, kun saadaan sitä niin kuin rakennusta vietyä jopa sinne lähes nolla-energiatasolle. Ja taloyhtiöllä tietysti enemmän riippuen siitä, mikä se alkuperäinen lämmönlähde on merkattu. Kyllä. Ja sitten toki kotitalousvähennys sitten taas öljylämmityksestä niin kuin muutettaessa uusiutuvaan tai maalämpöön ilmavesilämpöpumppuun. Vähennetään toi kohta rautalangasta, koska mun saattaa olla tämäkin asia ihan just edessä. Eli otetaan nyt karkeasti, se mun kulutus on ehkä se 8000 kilowattia vuodessa. Ja sä sanoit, että nolla energia. Eli lähes nolla energia. Eli niin kun, mun pitää silloin niin kun käytännössä olla niin kun lähelle netto-omavarasta. Eli kesällä tuottaa ja talvella se ostaa. Kyllä, eli joo. Mun pitää käytännössä hyvin lähelle sitä 8 niin kuin järjestelmää, eli niin kuin, että tosissaan silti se tarkoittaisi sitä, että talvella mä kuitenkin joudun ostamaan, okei, tänä päivänä kyllä ne paneelit tuottaa joulu-tammikuun jotain, mutta kun katsonut, mitä muutamalla tutulla on, kun ne on julkaissut niin kuin helmikuun lukemia, että helmikuussa se niin kuin, jos vaan paneelit on puhtaat, niin ne tuottolukemat on jo semmoiset, että ne vetää helmikuun niin kuin käytännössä omalla energialla. Eli niin kuin, totta kai pitää olla hyvin rakennettu talo kuitenkin, mutta siis tämä yksikin kohde niin ainoastaan 2 kuukautta vuodessa, jolloin se niin kuin oikeasti tarvitsee ostaa niin kuin energiaa merkittäviin määriin. Et silloin sähköautot ja tuollain pihassa. Että joo. Niin. Riippuu nyt taas missä asutaan, minkä kokoinen talo on, ja se tulee sitten taas tämän energiatodistuksen ja e-elvun kautta. Eli niin kun, jotta niin kun siihen saa selvyyden, niin kannattaa käyttää näitä meidänkin tarjoamia ilmaisia palveluita tai sitten niin kun ammattilaisen apua siihen, että minkä verran ja minkälaista pitäisi tehdä. Ja itse asiassa tuohon energia-avustukseen, niin meillä löytyy niin kun energia-avustuspalvelut.fi, joka on käytännössä niin kuin Dovtekin ja Marko Saikkosen kautta niin kuin nostettu pystyyn ja on täysin ilmainen palvelu. Eli sielläkin niin kuin löytyy tuolta ARAn puolelta tosi hyvin tietoa ja tarkkaa tietoa, mutta monelle se tieto on aika sirpaleisesti ja ehkä jopa vaikeasti selitettynä. No mitä mun täytyy tehdä, jotta mä saan tämän? Mikä koko luokkapaneeleissa, mikä on niin kuin mikä on niin kuin tavallaan minulle se oikea niin kuin muoto. Onko se esimerkiksi niin kuin jossain tapauksessa saattaa olla, että sieltä kannattaa ottaa aurinkokeräin aurinkopaneeliyhdistelmä yhtäaikaisesti, eikä pelkät aurinkopaneelit. Niin mä lähtisin niin kuin Merelläkin tapauksessa katsomaan sen sieltä energia-avustuspalvelut.fi ja kysymään myöskin sieltä, että hei, oliko tämmöisestä kokemusta? Itse asiassa siellä on aika hyvin koottu se tieto. Mitä se tarkoittaa se energia-avustus, kun asuu rivitalossa tai kun asuu paritalossa tai sitten erillistalossa tai omakotitalossa? Ja kun toi vaan, niin kun joka paikassa aina, mitä mäkin olen sit jonkin verran niin kun lukenut karkeasti, niin aina toi suositaan, että se nimenomaan ideaalitilanteessa, että ostoenergiaa yritetään syödä pois. Että ei myydä verkkoa, koska silloin se niin kun maksaa parhaiten itseänsä takaisin, mutta toi vaan niin kun avustuksesta just siinä mielessä hassu, että eihän
periaatteessa sinä aikana, milloin sähköä saisi hyvin, niin mun varmaan niin saisi teilattua ehkä 4-5 tuhanteen kilowattia saisi ehkä sieltä paneeleilla pois. Et, niin kuin se, että se olisi varmaan se joku, jonkinlainen optimi niin kuin paneeleiden määrällisesti arvo, mutta taas, jotta avustusta saa, niin sun pitää varautua yli. Se on vähän, no tietenkin sitten harvempi hakee ehkä sitä, kun sä joudut kuitenkin laittaa enemmän kättä taskuun, jotta sä saat sen avustuksen, mutta se ei välttämättä ole se kaikkein kannattavin vaihtoehto laittaa niin paljon niitä paneeleita. Niin, se ei välttämättä ole kaikkein kannattavin vaihtoehto. Ja itse asiassa tuossa, kun sä sanoit, että ottaisikin siitä omasta, yrittäisi sitä omaa kulutusta saada pienemmäksi, niin jos sattuisikin olemaan niin hyvä tilanne, että olisi tällä hetkellä hyvä sähkösopimus, niin kannattaisi mennä. Niin. Että kannattaisiko itse asiassa hyvällä kiinteellä määräaikaisella sähkösopimuksella myydäkin itse asiassa kaikki tuotettu energia verkkoon ja siitä saisikin paremman hinnan, jolloin sitten niin kun se ostettava energia olisi halvempaa ja se tulisikin sulle kokonaistaloudellisesti edullisemmaksi. Verottaja taputtaa käsiä siinä välissä. Niin. Ja, mutta tällä hetkellä silti, kun itselläkin on tuttu, että näillä on 5 senttiä sähköostohintaa ja tosissaan ne, tätä kuuntelen, niin tällä kyseisellä hetkellä ne päivisin menee yli 50 senttiä. Eli se on niin kuin 10 kertaa niin kuin kalliimpaa se oikeasti energia, mitä ne joutuu maksamaan. Niin tällä hetkellä aurinkopaneeleista kannattaisi suoraan vetää kytkiä sinne verkkoon. Nimenomaan päivisin ne tuottaa, milloin hinnat on ihan poskettomia. Ja milloin teollisuus tarvitsee sitä sähköenergiaa. Kyllä. Ja toi on niin kuin, joo, suosittelen jokaista hyödyntämään. Mikäli vähänkin harkitsee energiaremonttia, ei pelkästään paneelien suhteen, kenties on joku julkisivukorjaus, on sun noita somepäivityksiäkin seurannut, niin ihmisillä on aika paljon korjattavia kohteita. Saattaa olla sisäpuolinen remontti, harkita siinäkin, että niin kun hetkinen, pystytäänkö me tekemään tämän sisäpuolisen remontin yhteydessä pienellä laajennuksella ja pienellä panostuksella rakennuksesta energiatehokkaampi. Hmm. Et saatetaan tehdä niin kuin isojakin remontteja, jotka jo lähtökohtaisesti on niin kuin purkukustannuksiltaan kalliita. Niin sitten pieni panostus lisää ja saadaankin tehtyä energiaremonttia. Sitten saadaankin tavallaan sitä kautta niin kuin myöskin avustukset ja sitten saadaan sitä jatkohyötyä siitä. Kyllä, sen sieltä ajatellaan ehkä sitä tilallista maksimointia ja visuaalista ilmettä, niin myöskin ajatellaan sitä, mitä se rakenteiden sisällä voisi olla korjattavaa. Niin. Ja ehkä mä vastuutan meitä ammattilaisia. En mä nyt sano, että täytyy niin kun rupea eristekauppiaaksi tai niin kun lämmön talteenotin kauppiaaksi tai lämmitysjärjestelmäkauppiaaksi, mutta käytännössä niin kun yksittäinen kuluttaja on kuitenkin lähtökohtaisesti aika tietämätön tilanteesta, tietämätön tästä energiatodistuksesta. Moni, niin kun puhuu energia-avustuksesta, niin ei tiennyt, että semmoinen mahdollisuus on. Mm. Mitä se tarkoittaa? No, itse asiassa mä oon hyvin laiska kertomaan siitä, mitä se tarkoittaa, vaan mä sanoin, että mene nettiin ja ole hyvä ja selvitä. Toki jonkun verran autankin. Mutta sitten näissä vanhoissa taloissa niin saatetaan niin kun julkisivuremontti tehdä, mutta sitten niin kun ajatella sitä, että mitäs kaikkea siinä voitaisiin samalla tehdä. Tämä on niin kun yksi asia, jota on tuonut itse monessa projektissa, just, että sanotaan, että tuo julkkariremontti on mun mielestä hyvä vaikka omakotitalossa, että siellä on 10-millinen tuulensuojalevy, voi olla jossain tapauksessa jopa vaneri, että siellä on vaneri, puukuitulevy tai kipsi. Tai viinolauta. Tai viinolauta jopa vedetty sinne. Et periaatteessa vaihtoehtoja siinä on niinku monia. Mutta sitten silleen, että jos tiedetään vaikka, että ne on huonossa hapessa se mikä siinä ikinä onkaan levynä, ja halutaan myöskin mahdollisesti tarkastaa vaikka villojen kunto sieltä sisältä, jos epäillään, että onko tämä joskus 50 vuoden aikana saanut jotain kosteutta ja sisäpuolet sieltä haluat purkaa, niin se on helppo samalla kun purkaa levyt. Ja se, että kun tehdään valmiiksi ja vaihdetaan paneelit niin huonossa kunnossa vaikka, niin se hintaero siihen, että lyhdäänkö siihen sitä normaalisenttistä tuulensuojalevyä vai jotain paksumpaa sitten, niin kun laitetaan vaikka 5-senttinen eriste, jos on samalla tuulensuoja siinä samassa, niin
se on aika mitätön. Mm. Ja sitten kun sä asiakkaalle sanot silleen, että tässä on niinku vaihtoehdot ja se yleensä konkreettisoi. Mäkin monessa tilanteessa, jos asiakas miettii, että oli se vaikka terassi, että ei me välttämättä halua tuota lehtikuvasta, koska se maksaa niin paljon enemmän. Mutta sitten kun mä näytän suoraan, että okei, että tää on niinku 4 000 noin, mutta jos me laitetaan siihen lehtikuusi, niin se on 5 000 sille, että ai se ei maksako 1 000 enemmän. Sille, siinä on kaikki työ ja tälleen, että se on ihan sama millä me tehdään. Että sitten jos me vaihdetaan vaan se yksi pykälä sieltä, niin te kyllä niin kuin säästätte se takaisin rahassa. Että. Tähän on pakko vielä tarttua sen verran, että tuommoinen niin kuin remontti tässä aikaisemmin oli, niin kuin, että onko meillä niin kuin määräyksistä ja tämmöisestä poliittisesta niin kuin ohjauksesta hyötyä, niin myöskin löytyyhän meiltä korjausrakentamisen energiatehokkuusmääräys, mikä luvanvaraisissa korjauksissa myös määrää parantamaan sitä energiatehokkuutta. Mm. Tuommoinen paneelin maalaus tai niin kuin tota, lautaverhouksen niin kuin uusiminen, niin eihän se niin kuin tarkoita sitä, että nyt ollaan niin kuin määräyksen piirissä. Mutta jos esimerkiksi niin kuin väri vaihtuu tai jotain niin kuin julkisivun materiaali vaihtuu sen remontin yhteydessä, niin silloin se on jo määräyksen piirissä. Mm. Mutta myös sitten niin kuin tämmöinen ei-määräyksen piirissä oleva korjaus, niin sen takaisinmaksuaika on helppo määrittää, että taas sieltä laskentapalveluista löytyy ihan talon yhtiöillekin hyödynnettävä niin kuin energiatehokkuuden parannus korjaushankkeissa ja sitä kautta niin kuin pystyy laskemaan kalleinta. Sieltä taitaa olla esimerkiksi jonkun elementin purku, se, että laitetaanko sinne 120 milliä vai 180 milliä sitten niin kuin eristettä, niin se hintaero on taas niin kuin olematon kokonaiskustannuksessa. Tämmöisten niin kuin takaisinmaksuaikojen määrittäminen, niin siinä on aika nopeasti se lisälaina maksettu takaisin. Mm-hmm. Nyt on pakko alkaa vielä tätä keskustelu erää poikki, niin onko loppukaneetin paikka, jääkö vielä jotain hampaankoloa? Varmasti jää, mä uskon, että tästä saisi toisenkin jakso aikaiseksi. jäi tosi monta asiaa hampaankoloon. Ehkä jos mä niin kuin omalta kohdalta kiteyttäisin, niin meillä tällä hetkellä löytyy se 3 erilaista energiatodistusta. On niin sanottu vihreä, se vanha niin kuin energiatodistus, mikä ei ole e-luku. Sitten meiltä löytyy se 13 vuoden, nyt 18 vuoden katse e-luvun taakse ostoenergiaan, mitä sieltä niin kuin löytyy. Ja se, että energiatodistus hyvin tehtynä palvelee sen kiinteistön käyttäjää ja sitä ostajaa. Sieltä niin kuin ammattilainen, kun tekee sen kunnolla, niin sieltä löytyy ne parannusehdotukset. Sieltä löytyy myöskin sitten tieto siitä, että mitä se on se kulutus ollut, jos se on siellä saatavana helposti niin kuin nykyisellään. Ja uudispuolella taas sitten niin pystyy niin kuin helposti tekemään avartamalla tavallaan sitä omaa ajatusta, että minkälaiseen hankkeeseen on ryhtymässä. Monelle se on elämän ensimmäinen ja viimeinen rakennusprojekti. Yleensä joo. Niin silloin voi niinku haastaa, on se sitten se talotoimittaja tai gründeri tai joku muu, että mitä me voitaisiin tässä vaiheessa tehdä, jotta se niinku olisi meidän käytön aikana mahdollisimman edullinen. Itse ainakin pyrin myöskin sen vihreän ajattelun taustalla, itsellä on niinku kulut, koska kyllähän se niinku rahallinen kulu siitä, niinku, mikä tulee päivittäin, vuosittain, kuukausittain, niin määrää, niin se ei ole yhden muuttujan summa. Yksi asia ei ratkaise. Se on palapeli, mitä kannattaa niin kuin rakennella ja vertailla niitä. Että vakkiutunut, että maalämpö on ainut oikea vaihtoehto, niin vähän kun siitä tulee ulospäin, niin yksinään maalämpö ei ratkaise, vaan se niin kokonaisuus. Kyllä. Mahtavaa. Kiitos Henri näistä viisaista näkemyksistä. Ainakin itse olen himppasen viisaampi. Mikosta en tiedä. Kyllä sitä, just nämä takat sun muuta ja silleen, että miten ne vaikuttaa. Ja sitten se, että jos sä laitat ilmalämpöpumpun ja merkkaat sen sinne, niin se jopa nostaa sun kulutusta joissain tapauksissa. Ja tolleen, että se se jätetään siellä ihmistä kokeiltavaksi. Se on niin monipykälinen. Ja jos tulee jotain kysyttävää aiheesta tai että tässä pitää johonkin erikseen panostaa vielä lisää, niin me voidaan sitten seuraavalla kaudella katsoa vielä lisää tätä aiheita, koska ei tämä ole vielä läpikuluttu kuitenkaan. Ei ole. Ja itse asiassa kaikki visuaalinen näyttäminen, eli nythän me tässä puhuttiin, niin kovasti olisi tehnyt mieli tuohon, että skriini tuohon taustalle. Ja siis se presentaatio. Niin, joo. Ei mitään, mahtavaa.
Hyvä keskustelu. Tästä me jatketaan ensi viikolla. Ensi viikko. Morjens. Moro. Kiitti.